Somekuvat kertovat, lumiset on maisemat kotiseudullani Pohjois-Pohjan maalla. Totuus tuo mut Helsinkiin, lumettomiin maisemiin, täällä teräsrunko talvehtii. Näiden sanojen myötä tervetuloa seuraamaan pyöräilyvideokooste-dokumenttia vuodelta 2020. Vuoden 2020 alkaessa olin viettämässä joululomaa Pohjois-Pohjanmaalla. Lomani loppupuolella tein vuoden ensimmäisen pyörälenkin. Sitten kun juna toi takaisin tuolta Pohjanmaalta tänne Etelä-Suomen suunnille, niin minun sisäinen vintakevelo Randonneur heräsi taas ja sitten tulikin lähettyä ulkoilemaan pyörän kanssa. Pari vuotta alkaa olleen nyt sitä meininkiä täynnä, että näillä lenkeillä on kulkenut kamera mukana ja mä oon tehnyt näitä videoita. Olihan tietysti YouTubessa suomalaisia ja myös ulkomaisia pyöräilyaktiiveja jo ennen minuakin, mutta mä ajattelin, että jos toisetkin osaa pyöräilyvideoita kuvata, niin kai mäkin osaan. No niin, se olisi vähän niinkö siinä. On oikein tarakka rautakin tuohon isketty, että pystyy tekemään pöljän pitkiä päivämatkoja sitten, kun niiden aika koittaa. Nyt pitäisi kaivella kypärää repusta ja pistää vähän kameraa tuohon rinnuksille ja toinen kamera johonkin pyörän runkoon kiinni ja sitten lähteä potkuttelemaan puksua kohti. Tästä voi tulla hauskaa. Mitään sykemittaria mulla ei oo. Sykkeitä seurailen ihan omaa kroppaani kuunnellen. Etureidet aivan puhki. Linnun pönttö, hyvänen aika. Tällä tavoin käynnistyi kickbike-harrastus. Vuoden aikana tuli myös harrastettua huumoripyöräilyä. Alkuvuoden talvi ei ollut täysin lumeton. Tässä on vähän kuvaa meikäläisen työmatkalta, kun oli vissiin vuoden lumisin aamu.
Hiukan tästä eteenpäin starttailtiin maantiesesonkia Otson kanssa tällaisissa olosuhteissa. Maantiekautemme starttaa jo helmikuussa, kun ei täällä enää ole lunta maassa ja lihakset kasvaa ja vahvistuu ja sitten kun koittaa kesäkuun, niin kansa laulaa, teräsrunko on ehdoton. Noihin aikoihin kuskasin myös Ralekin vuosihuoltoon. Ja koska se ei ollut mulla enää sitten sisäpyörä käytössä, niin piti keksiä muuta liikunnallista aktiviteettia sisäpyöräilyn sijaan. Go-Expo-messuilla kävin vähän keräämässä fiilistä tulevia pyöräilyaktiviteetteja silmällä pitäen. On tämä varustelu yksi Pandoran lipas. Jos pistää nämä klossitossut jalkaan, niin maantiellä mennään ehkä nimellisesti pikkusen paremmilla teholukemilla, mutta kyllä nyt on vaelluskenkiä ikävää. Tuosta mä tulin tuota polkujen väliin jäävää metsäpohjaa pitkin ja jostakin tuosta edestäpäin koitan puikkelehtiä vaikka tuolta kanervikosta vai mitä lessin nyt kasvaakaan, suopursua. Mutta eihän tässä ole mitään haastetta, jos ei ole mitään haastetta. Vaihtelevien olosuhteiden teräsrunkohaaste jatkuu niin ihan nimensä mukaisesti. Sipoonkorven Sturträsk, paikka, johon tulee pyöräiltyä yhä uudelleen ja uudelleen. Tämän reissun aikoihin kevät eteni hyvää vauhtia. Miten sattukin kamera päälle justiin sopiviksi? Mistä sä tänne tiesit tulla? Sinä pyysit minua lenkille. No niin, ai niin olikin. Mä olin lähdössä tuonne Vuosaareen, mihin sä oot menossa? Mäkin olin menossa sinne. Asia, mennäänkö yhdessä? Mennään. Pidä nämä roskat ensin. Joo. Siellä on venekausi näköjään jo startannut. Joku painelee boosterilla menemään. Olosuhteet on muuttunut ihmeen lumiseksi tuon maantiestartin jälkeen. No niin, täällä ollaan merenrantojen tuntumassa nyt ajeltu. Otsolla on hyviä kameravehkeitä ja hän on kova ottamaan valokuvia. Tuolla oli pari joutsenta sormeni osoittamassa suunnassa. Jos hyvä tuuri käy, Otso saa napattua pari mestariotosta hienolla kamerallaan. Komia ilma sunnuntailenkin ajamista varten. Tälläkään sunnuntailenkillä ei ole mitään se ihmeempää agendaa tosiaan muuta kuin, että ajetaan sunnuntailenkki. Pidetään peruskuntoa yllä. Sillä ne brevetitkin ajetaan.
No se alkoi viikonloppu hyvin, kun tuli tekstiviesti, että pyöränne on nyt huolettu ja valmis noudettavaksi. Ei siihen mitään isoja kustomointeja tällä kertaa tehtykään, koska mikään niistä ei oikein olisi käytännössä ollut mahdollinen. Eli vitospakanen jostakin löysi ja uuden ketjun pistivät ja tietysti kaikki navat ja laakerit ja Mikkelien kiristettävät osat on kiristetty. Sen olisi muuten voinut ajella kotiin sieltä tammistosta, mutta tässä nyt on vaan semmonen juttu, että siinä pyörässä on tuo harjoitusvastusrengas takakiekolla, eli ei sillä pysty ajelemaan tavallista tietä pitkin. Vaikkakin nythän täällä Helsingin suunnilla on ainakin maaliskuun loppupuolella kaikki sepelit lakastu, että sen puolesta kyllä vois maantiekilpapyörällä ajellakin. Mutta nyt mä tässä otin auton lainaa ja käyn hakemassa sen sitten autokyytillä. Vien pyörän kotiin ja pallautan auton ja varmasti tässä viikonlopun mittaan käyn vielä jonkun pienen testilenkin heittämässä ja fiilistelemässä sitä tunnetta, kun pyörässä on taas vaihteet. Ai että. Nyt vaan sitten laitetaan tonne Katorskinin taakse ja ei muuta kuin paanalle. Tätä on odotettu kauan. Ensipolkaisut vastahuolletulla maantiepyörällä. Tervetuloa kyytiin! Kymppiä tuli risteystä kohti ja tietysti hyvissä ajoin hiljentelin ja punaiset tuli vastaan. Siinä on tämmönen omanlainen sykkeensä tässä kaupunkiliikenteessä. Tänään ajetaan Tean Vintakevello Randonneurin ensimmäinen maantiesatanen maantiekaudelle 2020. Onko eväitä? Meillä on eväitä. Meillä on banaania ja suklaata ja paussia. Syödään paussia välillä, jos alkaa väsyttää. Kuule, mulla on erikoisuutena meille tämmöiset starttipistoolit. Sä saat kunnian meikäläisen kanssa ampua startin tälle ekalle maantiesataselle. Niin kuin näin. Joo, kolmannella. YKK. Lähdetään matkaan.
200 kilometrin mittainen omatoimibrevetti Helsingistä Pukinmäestä Raaseporin Pohjankuruun ja takaisin. Tässä kohti on syömässä banaania Pempöölessä Espoossa. Siinä se seisoo, että täällä on käyty. Ihanaa. Alkuvuosi hyvässä vauhdissa ja eka brevetti ajettu. Totta kai piti ajaa myös kreiveliä, kerran meikäläisellä on semmonen kreivelikelpoinen pyöräkin. Kas niin, hyvät ystävät, olemme kansallispuistossa. Toimistolta soitetaan. Kehtaavatkin häiritä. Mitähän siellä on asiaa? Maastoajoa tuli harrastettua aikamoisen vähän tänä vuonna. Kaikenlaista maantiehauskaa kyllä senkin edestä sitten. Lähdettiin käymään Otson kanssa Vihdissä. Tänään on vuorossa 200 kilometrin brevetti tätä Helsingistä Pukinmäestä Lahteen ja takaisin. Äläkää vaan tarkistako, miltä Komuutissa tehdyt maantiepyöräreitit näyttää luonnossa. Harri, tämä on se syy, minkä takia joudut odottamaan ABC:llä hetken. Mutta minä en luovuta. Pyörän jäljettä sitä menee, siksi menen minäkin. Se on päivää. Mulla on täällä paikallista apua käytössä, kun pullonkantaja on tullut tänne kaveriksi. Se juoksee mun perässä loppumatka ja kantaa noita pulloja, niin mun ei tarvi niitä tuolla laukussa kantaa. Huhhuh.
Aika hyvä. Ennen Ruskeasannan selliä on jo 200 kilsaa mittarissa. Vaikka tästä on vielä varmaan 10 Pukinmäkeen. No onhan siinä niitä sekoilukilometrejä. Ja sitten kans se, että komuutti vähän arvioi eri tavalla tämän reitin pituuden kuin mitä mittari sen mittaa. Kumpi sitten lienee absoluuttinen totuus? Tiedä häntä. Niin sitä selvittiin tuoltakin Brevetiltä ehjänä Pukinmäken ja oli sellainen fiilis, että kesä alako tuolla reissulla. Tähän aikaan mun kesäloma oli ihan justiin alkamassa ja tapahtui jotain aika merkittävää. Otso lupautui lähtemään 200 brevetille. Sen edessä minä olen valmis joustamaan suunnitelmistani ajaa 300 Helsingistä Valkeakoskelle ja takaisin. Jos Otso saadaan brevetille, se on kova. Pari päivää myöhemmin. Sanopas mihin sä oot oikein lupautunut tälle päivälle. Tämmöiselle Pirkan korvikkeelle lähdetään tänään, kun ei sinne päästy tälle lomalle ainakaan, niin lähdetään nyt se käymään vähän omatoimisemmalla 200-sella. Mikä on homman nimi, kun meillä on tämmönen yhteneväinen tiimi asuu päällä? Mehän edustetaan Team Vintakevelo Randonneuria täällä tänään. Ja lähdetään ylpeänä tien päälle. Keto on täynnä heinää. Mahtavaa aikaa tämä kesä. Kyllä on nättiä. No niin, se Otso otti sitten vetovuoron. Meillä on tämmönen mukava turvallinen peesiväli. Ei vahingossakaan pääse tuo mun eturengas hipomaan hänen takarengastaan. Onko hyvää? Joo. Täällä on monttuja. Kauhea. Jos ei siinä mennyt rengas rikki, niin ei sitten mitään. Aina vähän mittarissa enempi kilometriä, mitä karttaohjelmat näyttää. No niin. Se olisi siinä. Kyllä. Nyt leimakorttiin, niin sinusta tulee randonneur. Jätkä on randonneur. Pienet sille vielä. Huumoripyöräilyä juhannuksena sekä lomanviettoa Kalajoella hieman juhannuksen jälkeen. Saunapuita illaksi. Nyt se alkaa puremaan tuota jarrusta. Joo, ei se. Niin menee.
Loman aikana irrottauduin hyvin kaikista koti- ja arkikuvioista pyöräilyä unohtamatta. Loman jälkeen oli sitten luvassa vuoden kovin koitos. Ja sä tulet mua vastaan, Randonneur-paita päällä. Tiellä, jonka varrella syödään mustia banaaneja. Mustia banaaneja! Tänään ei ole ensimmäistäkään banaania vielä toistaiseksi syöty. Tänään on 2 sämpylää tuonne tosiaan pakkaantua. Mihinkähän mun pitää kääntyä? Tuolla nousee höyryä mehtästä. Se on kuulemma semmonen ilmiö, että lämpiminä kesäpäivinä vesihöyry nousee metsämaalta ja joku on joskus kuulemma soittanut palokunnaa sen takia, kun on luullut, että mehtäpalo on syttynyt. Tai sitten jollakin on joku nuotio. En minä tiedä, miten lie. Mutta vielä toistaiseksi menen ihan hyvällä meiningillä, vaikka tässä saa aika lujasti töitä tehdä, että näitä nyppylöitä noustaan tämmöistä 10 kilometriä tunnissa. Hauskaa, kun tulee traktori tuolla peesissä. Ei tämä mikään kilpa-ajo ole, mutta mikä sille mahtaa, että ensin tahkotaan kauhia ylämäki ylös ja sitten kun tulee alamäki, niin traktorikaan ei pysy enää perässä. Kilpapyörä kulkee lujempaa. Tämähän on tällaista kunnon maaston muotoa. Yrittää vetää todella nöyräksi. Oli ylämäki, jonka jälkeen oli vielä toinen ylämäki. Mikä helpotus onkaan saada kuivaa päälle. Ja sitten kävi semmonen ihme, että täällä sade on loppunut sillä aikaa, kun mä oon pitänyt taukoa tuolla Apsilla. Sämpylää, munkkia, mehua, smoothieta, vettä, kahvia. Kahamasin siihen vähän kaikkea, mitä vitriinistä löytyi. Luulis, että niillä nyt tämmöisessä ystävällisessä yökelissä pärjäillään. Heinäkuisena yönä vanhan Kolmostien varressa ajattelin, että kyllä tämä on tämän vuoden viimeinen brevetti, ja arvio osui oikein. Pari viikkoa tämän jälkeen lähdin käymään Baltimolla, reissulla, jota olin suunnitellut 3 vuotta. Toiset saa ajaa tommosilla Horneteilla. Mun pitää ajaa tämmöisellä pyöränräjällä. Ei oo reilua. Uravalinta kysymys. Siellä ne menee. Ja tässä on nyt semmonen 150 kohta veivattu. Tämmöstä voisin sanoa varsinaista neitsytlenkkiä näillä hiirenloukkupedaaleilla. Ei mitään pahaa sanottavaa, nämä on ihanat. Vaatiiko perusteluita, jos sanoo, että nämä on ihanat? Hyvät ystävät, minä en laske watteja, muutako käytännössä. Jos perille pääsee, niin silloin on tarpeeksi watteja. Tämän näköiset pakasit mulla oli radekisaa kiinni. Nuussa oli vaan se huono puoli, että nuihin en saanut edes kahvinkeittovehkeitä ujutettua. Baltimolta lähin kotimatkalle hirveän kylmässä aamuyön kelissä. Huvittavaa oli, että päivästä tuli loppujen lopuksi kauhean helteinen. Tuli viljeltyä hyvää huumoria matkan aikana. Neliraajaisen Randonneur-eläimen yläraajat alkaa olleen, no tietysti tikaheitosta kipeät.
Mutta mulla ei oo mikään maailman hanskoja. On pikkusen kohmeloiset kädet. Ja jäykät. Ja aivan niin kuin joku puukepit. Täytyy pysähtyä kyllä pyörittelemään vähän yläraajoja. On nuotiopaikkaa ja autiotupaa. Ai. Mutta itseänsä ei polttaa saa. Se on virhe. Virheistä oppii, joskus kun kunnolla käräyttää. Tosin ne virheet ei ole niin terveellisiä, näin sanovat. Mä en yhtään tykkää tästä, kun naama tuntuu semmoilta smäidäseltä sen jälkeen, kun tätä rasvaa on tänne hinkannut, mutta tämä nyt on tämmönen Suomen kesän pakollinen paha. Rasvaa itsesi, taikka kärähdät. Jotakin ällöttävintä mitä tiedän, mutta mitäs tää ei nyt lempiharrastuksensa ettei vähän kestäisi, hei. Kärsi ja pyöräily. Mä aina odotan, kun huutelen näitä lausahduksia niin täällä tien varressa ja päästän naurut perään, että siitä joku tuttu pyöräilee ohi, mutta tätä ovat tutut pyöräilijät vähissä täällä päin. Mä muutaman kippurasarvikuskin tuossa Kuopion suunnilla bongailin silloin menomatkalla. Osalle nostin kättä. Yksi käänsi katseen niin napakasti poispäin, että en tiedä nostanko enää. Voi olla, että nostan kaikesta huolimatta. Tai sitten en. Mutta pakollinen paha eli rasvaus on tehty. Nyt on pakko järjestää tämmönen demonstraatio. Oi, minua väsyttää. Menen nukkumaan. Onpas mukava peti. Mutta hei, peitto puuttuu. Ei se mitään. Voi tätä Suomen luontua ihan oikeasti. Kahtokaa. Tämä autiotuvan varustukseen kuuluu peitto, mutta joku on nakannut sen tuonne autiotuvan taakse. Eihän sitä autiotuvan kalustoa tällä tavalla kohdella. Vai onko asia ihan niin sillä tavalla, kun minä sen näin olevan? Niin. Se on niitä semmosia tuntemuksia, joita muun muassa pyöräilyssä voi tuntea, kun jonkun taukopaikan nimestä tulee yhtäkkiä semmonen taikasana. Savon pysäkki. Onneksi tämä pieni olo on lähinnä henkinen. Mä haluaisin kahvin nyt. Huumoria päivään. Lämpötila on nousemaan päin. Samoin liikenteen määrä. Ei mitään, kyllä mä pärjäin. Puijon mäki olisi ollut siistiä sotkia ylös, mutta taitaa näillä kilometreillä tänään jäädä tekemättä. Kyllä jos pitää valita vuoden hienoin pyöräilyjuttu, se oli ehdottomasti tämä Baltimore reissu. Kelit osu kohdalleen, loma oli hieno ja sai pyöräillä paikassa, jossa ei ollut ennen pyöräily. Yhdistellen randonneur-pyöräilyä, bikepackingia ja pyöräretkeilyä oman kesäloman viettoon. Se on tiettäkö kuitenkin hyvä, että löytyy oma nimikkotie jostakin. Mutta tätä minun nimikkotietäni ei tällä minun lippulaivalla kyllä purjehdita.
Tässä mä äsken suttasin melkein itteni nuri. Tulipa ainakin tämä tiet sekkailtua. Mä ajelen nyt tonne vähän matkaa takaisinpäin ja tahton, että löydänkö minä sieltä sitä omaa nimikkokiveä, ja jos sen löydän, niin antaa olla, minä jatkan matkaa. Taas yksi hyvä syy käyttää lenkkareita maantiepyöräilykenkinä. Voidaan kyllä sanoa, että Pohjois-Karjalan PK-lenkin tärkein oppi on se, että uskalla kaivata reissulla aamukahvia, niin sitten teet kyllä elämäsi parhaat keksinnöt. Tarkoitan semmosia keksintöjä, jotka liittyy niihin ruokailumieltymyksiin, joita täällä tien päällä tykkää noudattaa. Loma loppui, työt alkoi, arkiliikunta on ollut paljon tämmöisen höntsäkuntoilun varassa. Pääsin kuitenkin vielä maantie sataisen ajamaan yhtenä viikonloppuna. Kameran latautumista odotellessa voidaan tehdä pieniä havaintoja täältä Ralekista. Kuten saatatte huomata, takavaihtajan rissapyörät on kulunut aika vihaisesti hain hampaille. Erässä liikkeessä työskentelevä herra sorvaa siihen uudet vastaavanlaiset. Mutta joo, eiköhän tässä ole taukoiltua nyt ihan tarpeeksi. Sanotaan hei hei Immersbyyn paloasema. Hei hei hieno eteläsuomalainen maantiemaisema. Tapio T kiittää ja kuittaa tältä ekalta taukopaikalta ja jatkaa tätä ihanaa taivaltansa täällä Etelä-Suomen maanteillä. Siinä on kyllä pimeässä autoileville ihmisille kunnon pelästys, kun tommonen hahmo kolkkaa tältä aitan vintiltä. Kaikkeen ihmiset ikkunan ripusta. Joku saattaa oikeasti säikähtää. Tällä reissulla löysin myös elämäni kreivelipätkän, näin voisi sanoa. Kun noustaan dronella yläilmaan, huomataan, että lähimetsikköön tuli syksy. Otson kanssa haluttiin jotakin pyöräilyaktiviteettia vielä harrastaa. Lähettiinpä käymään missä muualla kuin Sipoonkorven Sturträskillä syysretkellä. On. Joo, minä tunkkaan, aja sinä. Siis se mitä juuri tapahtui, se ei nyt kamerassa näy, mutta Otso pisti maitopurkin tonne kylmään järveen. Urbaani jääkaappi. Eräjääkaappi. Se on semmonen kumma homma, että täällä outdoorsissa tämä maistuu aina erilaiselta, kun vertaa tuohon kotikeittiöön. Se on ihan asianmukaisesti lämmin. Joo, kyllä rangia hoitaa asiansa. Tai jos hyvin käy, niin mä saatan lähteä syntikkaostokselle ensi viikolla. Oho.
Pöytämalli semmonen. Niin, päästään tekemään musaa. Pikkunen. On pitkään haaveillut, että alkaisi enemmän tekemään soundtrackia näille videoille, mutta sieltä on YouTubeen äänikirjasta. Kyllä sieltä aina royalty-vapaata soundtrackia löytyy siihen malliin, että saadaan tunnelmia näille reissuille. Niin. Syksy. Se on kaunis vuoden aika. Toisaalta se on myös aikaa, joka näyttää välillä arjen realiteettien ja jaksamisen rajojen todellisuuden. Yhtenä viikonloppuna ajattelin vielä kuitenkin lähteä ajamaan 200-sen brevetin. Sitten huomasin, että mun voimat ei siihen tällä kertaa riitä. Päätin olla itselleni kiltti. Pyörä oli kuitenkin pakattu, niin lähdin vetämään vähän lyhyemmän, niin sanotun puudumin leikin. Bikepackeritaidot vaatii vielä vähän harjaantumista. Tänne on kaikki pakattu sillä lailla, että takuu varmasti asiat leviää tähän tien päälle, kun menee kajoamaan laukun sisältöön. Heitetäänpä eväsleivät sinne. Tämä oli viimeinen varsinainen maantielenkki tälle vuodelle. Mutta Fillari-foorumilta pongasin, että hei, nyt olisi tuossa lähinurkilla hieno kisa luvassa vielä. Tänään ajetaan järjestyksissään 7. hiekkatieralli, joka on 75 kilometrin mittainen pyörälenkki. Tämän pyöräkilpailutapahtuman lähtö- ja maalialue sijaitsee täällä Vantaankosken suunnilla. Meikäläisillähän on tänään alla Focus Whistler maastopyörä, eli voidaan sanoa, että Team Vintakevelo Randonneurin MTB-jaosto on tänään liikkeellä tässä kisassa edustamassa. No niin. Nopeammat lähtekö ensin, minä lähden pitämään perää. Jos ei joku häviä tätä kissaa, niin ei ole sitten voittajia. Nyt on kyllä sen verran karreita ja mursketta, että tässä ei kilpa pyörällä mentäisi. Ja siitähän mä maalissa kuulinkin, että etkö ollut ihan sujut näitten kanssa. No en todellakaan. Mutta niin kuin sanoin, niin ihan sama, kunhan mä nyt maaliin selviä ja mulla on jalat kramppaa. Mulla on ihan sama, menneekö siinä tehoja tai watteja tai atomiytimiä hukkaan. Pääasia, että kuski selviää maaliin. Hiekkatieralli otti tosi koville, mutta kyllä kannatti ja hetkeäkään en vaihtaisi pois.
Pian sen jälkeen varasin Ralekille huoltoajan eräästä pyöräliikkeestä, jossa sitten vihdoin saatiin sinne takavaihtajaan dassattua uudet rissapyörät. Liikuntaa tässä ainakin tulee, kun ensin pyöräilee tuonne pyöräliikkeeseen ja jättää pyörää huoltoon ja kävelee takaisin. Sitten pari päivää siitä eteenpäin kävelee pyörähuoltoon sen 4 kilometriä ja tulee pyörällä takaisin. Kävelin liikkeeseen sisälle ja ei voinut muuta kuin ihailla, mitä taas oli pyörähuollossa saatu aikaan. Katsokaa, hyvät ystävät. Nyt kelepaa ootella tulevaa kevättä. Samalla tarttu liikkeestä matkaa myös Brooksin nahkasatula, joka on tällä hetkellä asennettu meikäläisen vakituisen sisäpyörään. Eräässä autotallissa oli Marin-merkkisen pyörän raato. Meikäläisellä oli lupa noutaa se sieltä autotallista ja kunnostuttaa siitä itselleni semmonen polkupyöräkö minä itse haluan. Tämmönen siitä tuli. Tässä jokivarressa on ihan kiva heittää lenkkiä kaikessa säässä. Myös tässä hehkeimmässä, mitä marraskuu voi tarjota. Melkein on tullut jo perinteeksi tässä kuluneen syksyn 2020 aikana tällä Genesiksellä käydään veivailemassa sunnuntai-iltaisin joku semmonen vähemmän vakava 10 kilometrin lenkki sisältäen kreiveliä, metsäpolkuja, asfalttia, maantievartta, ihan kaikkia mitä tuosta nyt lähestältä löytyy. Varustus on vapaa-valinnainen. Parhaimmillaan mulla on ollut jotain hupparia ja farkkuja ja tuulitakkia päällä. Lenkkarit jalassa melkein poikkeuksetta niin kuin nykyään. Meikäläisen tämänhetkinen trendipyöräilykenkinä on lenkkarit kaikenlaisilla polkimilla. Taikka vaelluskengät, mitkä tulee talvikelit väistämättä, vaikka ei aina siltä näytäkään. Niillä lenkeillä sitten on oikeastaan huomannut, että ei se tarvi reenin olla sen ihmeempää, mutta kun lähtee polkemaan vaan, niin kauan kuin ei mitään liian tiukkoja tavoitteita ole. Pitkillä matkoilla tarvittava kunto kasvaa ihan riittävästi silloin, kun ottaa vaan fillaria ja lähtee ulos polkemaan. Ja niin kuin taisin aikaisemmin mainita, nyt kun mulla on vakituinen sisäpyörä, niin ai sitä riemua. Voi vitsi, ei tarvi aina venkslata tähän pyörään ees takaisin sisätrainerikummia taikka ulkoajokumia. Vaan aina kun tuntuu siltä, niin voi vetää hikiset treenit sisällä. Muuta liikennettä vaarantamatta. Ajaa tasan niin lujaa, kun itseä huvittaa. Ja sitten kun huvittaa lähteä sunnuntai-lenkille vaikka vanhan kaupungin Lahden suuntaan, niin sen kun lähtee vaan. Ja ajaa niin hiljaa, kun itsestä tuntuu hyvältä. Se on jännä homma, mutta ulkopyöräily lisää sisäpyöräilyä ja sisäpyöräily lisää ulkopyöräilyä. Ne ei sulje toisiaan pois, ne ruokkii toinen toisiaan. Ja siitä syystä, että on sisäpyörä, niin on tullut ennen kaikkea lähettää ulos pyöräilemään. Tämä on virkistänyt hurjasti mun pyöräilyelämää tänä vuonna, tänä syksynä tarkemmin ottaen. Kehuin tuossa äsken tätä kesäistä pyöräilyvarustusta, niin
Se pitää minut lämpimänä tasan niin kauan kuin minä liikun. Ja liikehän sen lämmön tekee. Enköhän minä lähde tästä pyöräilemään takaisin sen 4 kilometriä tonne Pukinmäen suuntaan. Toivottavasti olet nauttinut maisemista. Niin olen nauttinut minäkin. Filmi tulee loppuun. Joulun viettoon rauhoitun. Ensi vuonna videot ja lenkit jatkuu. Lunta taikka ei, nyt on joulu hei. Ja silloin teräsrunko talvehtii.